Tervehdys arvoisat katsojat. Olemme Kalajoen hiekkasärkillä ja tästä kohti Kalajoen keskustaa. Eli katsotaan, navigaattori antoi äsken yritti käydä määräilemään, niin annetaan sille nyt vähän uutta tekemistä. Haluaisin mennä Kalajoen keskustaan, mutta sillä tavalla, että kiertäisin myöskin sitä keskustaa hieman ympäri ja katsoisin, mitä palveluita siinä on tarjolla. Kalajoen keskustassa ja sen välittömässä läheisyydessä on hienoja kohteita, joita voit katsella pienen kierroksen ohessa. Suosittelen tutustumaan erityisesti Plassin vanhaan kaupunkiin ja Havulan kartanoon, jotka tarjoavat upeaa kulttuurihistoriaa ja tunnelmaa aivan joen rannalla. Tässä on 2 poimintaa kierroksellesi. Plassi, Kalajoen vanha kaupunki, jossa voit nauttia historiallisten puutalojen tunnelmasta ja jokirantamaisemista. Se on loistava paikka pienelle kävelylle ympäri keskustaa. Kauppa- ja kulttuurikeskus Merta. Jos haluat katsastaa palveluita ja tehdä ostoksia, Merta sijaitsee keskeisellä paikalla ja sieltä löytyy monipuolisesti liikkeitä. Se on paha, kun se alkaa sössöttää näitä kaikkia. Näytin nämä ja muutaman muun kiinnostavan kohteen, kuten Kalajoen kirkon ja Havulan kotimuseon, kartalla. Haluaisitko navigoida jonnekin näistä vai kerronko muista vaihtoehdoista? Älä kerro mistään vaihtoehdoista, vaan mä halusin navigointia Kalajoen keskustaan niin, että se navigointi kiertäisi palveluiden ohitse. Ei se ymmärrä varmaan. Selvä, tässä on muutama vaihtoehto Kalajoen keskustassa navigointia varten. Haluatko mennä kauppa- ja kulttuurikeskus Mertaan, Ravitielle vai kenties kaupungin kirjastolle? En halua mennä mihinkään, minä ajan vaan autolla, eli haluan, että ohjaat minut Kalajoen keskustaan sillä tavalla, että voin kiertää sitä ehkä ympäri tai jotain näin. Selvä, aloitetaan navigointi Kalajoen keskustaan Plassin kautta kiertäen. Mitähän toikin nyt sitten tarkoittaa? Plassin kautta kiertää. 500 metrin päästä käänny vasemmalle Kokkolantie E8. No joo, Kalajoelle menemme kuitenkin. Nyt navigaattorissa on tämmöisiä pieniä vielä kehittämisen Käänny vasemmalle Kokkolantie E8. Tää on niin helvetin lujalla vielä kaiken. Tää onkin muuten mielenkiintoinen paikka ruuhka-aikaan, niin eihän tästä pääse niinku yhtään mihinkään. Tuohon voisi ehtiä. Jatka tiellä E8 5 kilometriä. Kai ymmärsit, että haluan siellä Kalajoen keskustassa kiertää ympyrä. Ymmärrän, että haluat ajaa ympyrää Kalajoen keskustassa, mutta muistathan seurata liikennemerkkejä ja noudattaa paikallisia liikennesääntöjä turvallisuuden varmistamiseksi. Voiko auttaa sinua löytämään jonkin tietyn paikan sieltä tai päivittää reittisi? Älä ala taas antaa ajo-ohjeita Jeesustella. Teet vaan niin kuin mä pyydän, hei. Selvä, mennään näillä. Onko jotain muuta, mitä voi tehdä täällä Kalajoen keskustassa juuri nyt? Kuten mä sanoin, mä haluaisin mennä Kalajoen keskustaan ja kiertää siinä jonkun hyvän reitin, että tulee se keskusta tutuksi. Aha, se ilmoitti tuosta pönttökamerasta. Eli kuten äsken kerroin, haluan siihen Kalajoen keskustaan, mutta haluan siinä myös kiertää sitten pienen lenkin, että tutustun paikalliseen keskustaan. Selvä. Lisäsin Kalajoen kaupungintalon välitysäkiksi reitillesi, jotta pääset tutustumaan keskustaan. Haluatko kuulla muita vaihtoehtoja?
vaihtoehtoja keskustassa vierailuun. En mä oikeastaan halua, tietysti kirkon kautta voisi pienen lisää tuohon reittiin. Selvä. Lisäsin Kalajoen kaupungintalon välipysäkiksi reitillesi, jotta pääset kiertämään keskustan kautta. Haluatko kuulla muita vaihtoehtoja keskustassa vierailuun? Juuri mä kerroin, että haluan myöskin sen kirkon kautta mennä. Lisäsin Kalajoen kirkon välipysäkiksi reitillesi. Haluatko lisätä vielä jotain muuta? No se kaupungin talo oli äsken, etkä sä nyt poistanut sitä. Lisäsin kirkon uudeksi välipysäkiksi ja kaupungin talo on edelleen mukana reitilläsi. No niin. Haluatko lisätä vielä jotain muuta? No katsotaan nyt miten sä tästä selviydyt. Jaha, siellä on 60 rajoitus ja pönttö. Kamera, kiitos tästä. No nyt navigaattori teki kyllä sen mitä pitääkin. Tossa olisi saattanut kyllä 80 osoittaa menemään. Vähän näyttää siltä, että vettä alkaa satamaan. Toivottavasti nyt ei video vesisateen, kun mä oon vähän yrittänyt välttää sitä. Kyllä siellä muutama pisara tulee kieltämättä. Eli Kalajoki. Tulimme tuolta Hiekkasärkiltä nyt tähän Kalajoen keskustaan. Tästä on joku varmaan 8 kilometriä, 6 kilometriä tuohon Iisalmentien risteykseen. Ja. 400 metrin päästä poistu ensimmäisestä liikenneympyrästä liittymään Etelänkyläntien. Selvä. Joo, tuossa hyvin aikaisemmissa videossa huomasin, että tää alkoi tää tekoäly käskyttämään. Ja nyt se teki vähän sitä samaa tässäkin. Eli se on vähän semmonen epämiellyttävä. Se on tietysti aika pienimuotoista vielä, mutta se Poistu liikenneympyrästä tielle Etelänkyläntien, sitten käänny oikealle. Nyt olemme Etelänkylän tiellä. Pitäisikö kääntyä nyt sitten oikealle? Käänny oikealle, sitten saavut määränpäähäsi. En ole menossa sinne. Navigois nyt mut Kalajoen keskustaan, sekoilittaa ihan riittävästi. Selvä, navigoidaan kohteeseen Kalajoen keskusta. Joo, siinä olisi saanut nyt kulma aikaa, kun 600 metrin päästä käänny vasemmalle Saarisilta, Siltasaaren silta. Se olisi navigaattori ajattanut mua ympyrää tossa koko ajan. Eli se otti sen välipysäkin, mutta se ei niinku ottanutkaan sit koko reittiä. Mut joskus tää on toiminut hyvin, mutta tässä Kalajoella se ei nyt toiminut hyvin. Mut ei kai me päästään keskustaan. Käytännössä voisi ajatella näin, kun ajaa tänne paikkaan, missä ei ole autolla liikkunut, niin ilman navigaattori pääsee paljon suoraviivaisemmin. Joo, tää nyt lukee ainakin keskusta sitten. Käänny vasemmalle Saarisilta, Siltasaaren silta, sitten käänny vasemmalle Kalajoen tie. S-Market näkyy olevan täällä. Kai me nyt päästiin sit siihen keskustaan. Käänny vasemmalle Kalajoen tie. Siinä on muuten ABC. Pitäis varmaan tankata. Pojat tuli takapyörällä tuolta oikealta.
Oisin mä päästänyt vielä. Jatka tiellä Kalajoen tie 800 metriä. Siinä on apteekki, Kalajoki. Tässä tämä keskusta varmaan on että vaatimatonhan tämä vanhan kunnan keskusta. Mutta on tässä palveluita kuitenkin aika paljon tässä Kalajoella. Kalajoella taitaa olla joku 10 000 asukasta, jos sen täysin metsässä ole. Ei tää ihan pieni paikka ole kuitenkaan. ...300 metrin päästä käänny vasemmalle Kuvalantie. Mitä? Oikeellehan tossa pitää kääntyä. Kyllä tää navigaattori on ihan pihalla. Ei tässä kyllä tarvitsisi vielä. Käänny vasemmalle Kuvalantie, sitten käänny oikealle. Voi hitto. Kalajoki ei ole kyllä navigaattori oikein sisäistettynä. Halpahalli on siinä. Käänny vasemmalle, sitten käänny vasemmalle. En mä oo Halpahallin pihaan menossa. Siinä on Halpahalli, Tokmanni ja Jyski ja niin. 50 metrin Navigointi riittää. Tai persettä navigointi. Jyski. OK. Navigointi on lopetettu. Hyvä. Mutta tämmöstä on. Nyt katsotaan jostain sitä bensyynin hintaa. Mennään nyt vaikka tänne. Siellä on joku iso koulu. Ja tossa on kai toi päätie toi. Mikä tää? Siinä on K-rauta. Pääskää tuolta johonkin. Tuontitukku.fi. Eli kyllähän tässä nyt Kalajoki tuli sillä tavalla ajettu ainakin tuota kautta. Ja siellä oli se APC-huoltoasema, missä käy takkapussa. Mutta mä en tiedä meneekö tonne vasemmalle täältä tietä, että kannattaako tonne nyt lähteä. No toi punainen auto ainakin meni tonne vasemmalle. Niin kai me sitä seurataan. Joo. Täällä on Fiksus. Ja savusiikaa. Se oli varmaan siellä missä höyry nousi. Tepoilin huoltoasema on hiljentynyt. Siellä on Seolla 2129. Mennään nyt APClle, niin ei siinä kovin kummonen ero voi olla. Mitäs täällä on jotain sotilasvehkeitä risteyksessä? Joo. Sotilasajoneuvoja Kalajoella meni. No kyllä tässä Kalajoki on ainakin nyt veivattu. Mä en tiedä pitäisikö se turha pätkä katkaista siitä kirkon kohdalta. No, mitäpä sitä suottaa. Joku haluaa autenttisen navigoinnin. Mistä tätä liikennettä nyt näin paljon tänne on siunautunut? Mennäänkö tosta sitten takaisinpäin?
Joo, siinähän se keskusta nyt oli sitten vielä toisesta suunnasta. Onpahan sitten otettu. Onko tässä niiden kauppakeskus toi Tokmanni sitten varmaan? Ja halpahalli. Tuossa on muuten ravintola pizzeria. Siellä mä oon joskus käynyt silloin, kun mä oon joskus käynyt tässä Kalajoen tapahtumassa, mutta tuolla Hiekkarannoilla en oo kuitenkaan. Tai en oo varma, oon voinut käydä, mutta autolla mä en oo täällä liikkunut. Kuka näitä nyt muistaa? Tuossa oli jo toi ravintola, mistä tuli silloin käytyä. Eipä tääkään nyt kovin kummosta, että kyllä tää aika hiljainen kyllä niin sanotusti on. Grillikioski sentään löytyy. Olisiko tässä jo nälkä? Mitäs kello on? Kello on 1:30. Mä söin 10 aikaan suurin piirtein. 11, 12, 13. Siinä on melkein 4 tuntia. Käyn tuossa grillillä vielä, mutta nyt mä ensin tankkaan, että mennään. Vai käykö mä ensin grillillä muuta? No kai mä nyt tankkaa, kun mä tänne ajoin. On mulla kyllä melkein puoli tankkia. Eihän tää auto viekään. Joo, menes nyt siitä Skodas kanssa. Täällähän on ruuhkaa. Hyvä. Näkää tuo mihinkin on vaan tänne. S-kaupalla tässä on tää. Mulla on tankki tolla puolella, niin pannaan se tähän tää auto. Oho. Kiitos kun vaivaudut katsomaan.